Hyvää iltaa täältä Titityystä, josta mä jää talteen. Minä tässä jo tervehdin teitä sitten, ketkä katselee tätä liveä myöhemmin. Katsotaan, saadaanko sinne linjoille väkeä. Eiköhän sieltä joku eksy paikalle. Kyllä, näyttää olevan. Moi moi! Tervehdys täältä Titityyn lankakaupasta. Me täällä Johannan kanssa vietetään nyt tällaista kahdenkeskistä, tai on täällä yksi, mutta hän ei ole neuloja, kolmenkeskistä neuleiltaa. Muijan neuloja Ossi tulee kertoa, mitä kaikkea me tehdään siinä väärin. Kyllä, niinpä. Ootellaan hetki, että saadaan sinne linjoille lisää väkeä ja sitten ruvetaan höpöttelemään enempi. Sieltähän tulee hirveästi väkeä nyt jo. Moikka moi! Kuis monella teillä on siellä hei neuleet sylissä ja puikot heilumassa? Pistäkäähän viestiä, mitä te puuhaatte siellä. Onko siellä paitaa vai huivia vai sukkaa vai mitä te teette? Joo, niitä on aina hauska lukea, mitä kaikilla on puikoilla. Niin, kun nyt me ollaan täällä ja me ei niin kuin nähdä, mitä te näette, mitä me tehdään. Mutta, ja kohta kerrotaan vähän, mitä me täällä neulotaankin. Mutta odotellaan hetki vielä, niin mennään sitten teemaan. Meillä on itse asiassa, meillä on aika harmaata nyt puikoilla kummallakin. On päivän teemaväri selvästi. Kyllä, siis hirveän keväiset värit. Siellä neulotaan sun lehtoja. Oi voi. Kyllä. Maailmalla siinä tuivia. Joo, munkin pitää tiirustaa. Sori, tää on nyt tällaista. Me koitetaan pitää tässä vähän tätä turvaväliä vähän joka puolelle. Myös kameraan. Myös kameraan. Kahta paitaa neuloo joku. No jos. On kaksi eri projektia mukana. Niin on mullakin. Mulla on täällä tää steekkausprojekti. Tää ottaa siis auki leikkaamista. Älkää peljätkö, en ota saksia ja rupee leikkeleet tässä. Tulee kauhuelokuva. niin tulis. Voisi olla kyllä hyvää sellaista tragikoomista viihdettä ehkä. Mutta mentäisikö me aiheeseen, kun tuolla eräs henkilö heiluu tuolla kameran toisella puolella. Ei ole joulupukki. Niin, tänään on siis ilmestynyt Lankakauppa Titityyn YouTube-kanavalle neulojan hyvinvointiin liittyvä toinen video. Me ollaan tehty sinne muutama video tässä nyt alkuvuodesta ja nyt viime viikolla julkaistiin ensimmäinen osa, joka käsitteli muutosta. Ja nyt tämä toinen osa ergonomiaa. Siellä meikäneuloja on tämmöinen esimerkkineuloja, joka voi ihan todella hyvin, ehkä vähän hyvin huonostikin välillä. Ja sitten, että miten sitä voisi voida vähän paremmin. Sitten elävä esimerkki siitä, miten ei. No, ehkä myöskin näin. Niin sieltä voi käydä vähän vilkaisemassa sitä videoa. Ja nyt toi veljeni Ossi, joka myöskin on hyvinvointivalmentaja, ja myös minun armas veljeni, se on hänen CV:nsä, se ykkösosa tietenkin. Niin hän on nyt tänne tullut ilahduttamaan meitä ja kertoo vähän, että miten voisi voida paremmin. Ja kun te siellä kuumeisesti nyt messuilette koko tämän päivän ja viikonlopun, niin mitä voisi välillä vähän sitten taukojumppaa tehdä siinä välissä ja kenties vähän hengitellä tai jotain muuta, niin pyytäisi toi Ossi tähän nyt ensi alkuun, niin sitten me voidaan loppuaika voida pahoin ja syödä brownieä ja juoda teitä. Niin katsotaan, jos mä käännän tän. Ai, siellä on mahtavia neuleita ihmisillä, kuulkaa. Kesken. Apua, mistäs mä sain tän käännetty tosta? Noin. No niin. Hei. Tuo Johanna vähän eteenpäin. Olen paikan päällä. Kyllä. Elävänä oleva Tiinan veli. Tämä on niin kuin suurin CV. Kyllä. CV oleva kunnia. Pitää kirjoittaa sinne. Olen Tiinan veli. Näin on. Hyvä. Hei, tervetuloa Kässämessujen liikunnalliseen osuuteen. Mun nimi on siis Valpio Ossi, hyvinvointivalmentaja. Toivottavasti osaan teistä jo katsellut noita meidän hyvinvointivideoita tuolta Titityyn YouTube-kanavalta. Ja mä ajattelin, että tähän Kässämessujen väliin olisi hyvä katsoa semmoinen niin kuin tehokas taukojumppa ja puhutaan nimenomaan siitä, että kädet voisi paremmin ja miten siihen päästään. Ja niin ensi viikon perjantaina on luvassa sitten tällainen jakso vielä, missä mennään liikkeeseen ja hengitykseen tarkemmin. Jotenka mä ajattelin, että annetaan tämmöinen pikku sneak peek siitä, että mitä meikäläinen esimerkiksi tykkää tehdä, jos mä oon paljon tuolla tietokoneen äärellä. Sinänsähän
käsityöt ja tietokoneella oleminen liittyy vahvasti toisensa, kun me ollaan ehkä vähän tämmöisessä dinosaurusasennossa ja sitten jämähdetäänkin siihen. Lähdetään ensin liikkeelle siitä, että tässä koekaniinimme Johanna ja minä teemme yhdessä teidän kanssa siellä arvovaltaiset messuvieraat, niin muutama harjoite ja juttu. Nämä voi tehdä myös istualteen tai seisten. Suosittelen sinulle tällä hetkellä, että jos olet istunut paljon, niin seiso. Johanna on kävellyt juuri, niin Johannalle annetaan ehdottomasti pääse, että saat istua tässä näin. Otetaan ensi alkuun tämmöinen suosituin hengitysharjoite, mitä itse teen hyvin usein. Lähdetään sääntelemään vähän meidän hermoston toimintaa niin, että saadaan se syke sieltä alas, saadaan rauhoitettua vähän ennen kuin lähdetään tekemään liikkeitä. Jos joku siellä on miettinyt joskus, että mikä on tehokkain tapa vaikuttaa omaan hermostoon ja siihen, että palautuisi paremmin, niin mulla on yksi vinkki. Pitkä rauhallinen uloshengitys, eli puhallus tässä tapauksessa. Kun me hengitetään sisään, kokeillaanpa nenän kautta hengitetään sisään ja pitkään sekuntikaupalla puhalletaan ulos, niin me säädellään tässä sitä meidän hermoston tämänhetkistä tilaa. Ja sisään hengityksellä meidän hermosto aktivoituu sinne sympaattiselle puolelle, eli syke meinaa vähän kasvaa ja sydämen sykevälivaihtelua, jos tarkastellaan, niin silloin me ollaan vähän aktiivisempia. Ja kun me hengitetään ulos, niin meidän hermosto, syke ja kaikki toiminnat rauhoittuu. Ja tämmönen biohakkerimainen ajatus siihen, että miten saa sen sykkeen rauhoittua, niin mitä pidempi, rauhallisemmin, pitkä uloshengitys, sen rauhallisempi sinustakin tulee. Jotenka tätä on semmonen ihan 10 pitkää puhallusta. Nenän kautta sisään muutama sekunti. Oikein nätisti. Pitkä puhallus niin, että huulet on yhdessä. Näin. Tehdään Johannan kanssa yhdessä. Eli nenän kautta sisään. Ja pitkä puhallus. Upeasti. Tehdään vielä muutama. Noin 10 sekkaa menee mulle. Aika pitkään. Voit laittaa silmät kiinni, tehdä vielä pari pitkää toistoa. Huomaat, että ehkä helpottuu, mitä pidemmälle mennä. Voi pitää pienen tauon aina siellä lopussa. Oikein vielä, niin pitkä kuin lähtee. Loppuko happi? Noin. Tuo se vähän lähemmäs, niin kuuluu paremmin. Mä tuun vähän lähemmäs. Joo. Eli tämmönen pitkä puhallus. Nyt jos vaikka illalla tuntuu siltä, että haluat rauhoittaa itteestä, ennen nukkumaan menoa haluat rauhoittaa itteestä, tai ihan pitää vaikka pienen tauon töistä, jos huomaat, että on vähän semmoinen ärtynyt tila ja oot siellä sun täällä ja ajatus juoksee, niin kokeile ihan vaan nenän kautta rauhallisesti ottaa happea muutama sekunti sisään, niin että vatsa oikein pullistuu. Ja sen jälkeen vaan vähän niin kuin kynttilää puhaltaisit. Mutta niin, että kynttilä ei sammu, niin pitkä puhallus. Tuon on huomannut, kun on seurannut omaa sykettä ja katsonut vähän dataa ja tiedettä, niin tuo yksinkertainen harjoite, muutama kierros, sanotaan 5-10, niin se rauhoittaa, vie sut sinne parasympaattiseen palautumis- ja rentoutumisosaston tiimellykseen. Sen jälkeen on paljon helpompi ja kivempi jatkaa elämää, jos haluaa olla rauhallisempi. Jos ei, niin sittenhän voi vaikka hyperventiloida ja loikkia. Kyllä. Muita näitä juttuja. Lisää näistä ensi viikon perjantain video. Lähdetään availemaan vähän sitä rintakehäaluetta, kaulaa, hartioita ja käsiä. Ensimmäinen harjoite on tämmöinen, mikä yhdistää nämä kaikki. Eli nyt syleillään maailma. Maailma tarvii sulta isoja haleja, niin laita itsesi ja siipin välisi oikein niin pitkälle kuin näkyy ja kuuluu ja pystyt. Ota tästä semmoinen hyvä suora ryhti ja lähde ojentaa käsiä tänne taakse aluksi. Ja tehdään täällä ihan parit ympyrät ranteella, eli lähdet pyörittää ympäri, hengittele ihan rauhassa. Tässä auttaa hirveästi, jos nyt ei neulo. Mm. Joku siellä just kysyy, että onko pakko pistää neule pois, niin no ei tietenkään ole, sä voit vaan niinku mielikuvitella sitten myös. Sitten me Johanna, kun vähän ravistellaan ja tekin ravistelette siellä
Tämä on nyt pakollinen tauko neulumisesta. Voit mielikuvaa harjoitella samalla, että miten se jatkuu. Kyllä. Tuodaan kädet takaisin tänne. Pidetään ne mahdollisimman kaukana. Johannakin voi ojentaa ne tänne taakse. Sä et näe mua. Johanna näin. Eli no. Avaat kädet. Noin. Noin. Ja lähdetään täältä pyörittelemään vähän päätä. Ensin tehdään pieni tilttaus tonne eteen. Taakse. Eteen. Taakse. Sitten sivulle. Se on vähän niin kuin juu ja jaa. Enpä tiedä. Sitten lähdetään vähän pyörittelemään. Pyörittelemään päältä molempiin suuntiin. Voi olla, tuntuu sillä käsissä pieni väsymys jo. Hyvä. Ravistellaan taas vähän. Mä kerron kohta, mitä tässä tapahtui. Tehdään vielä etitään sieltä semmonen kireä kohta. Mä huomaan, että mulla on täällä vasemmalla. Mä teen täällä muutaman. Kyllä. Ei ole ongelmia löytää kireitä kohta. Joo, vähän tuolta. Sitten voi vähän pyöritellä eri kulmissa. Tää on semmonen, että tätä harjoitetta ei voi tehdä niin kuin liikaa tai jotain tiettyä aluetta, vaan tässä lähdetään nimenomaan siitä, että kun täältä rangasta ja kaularangasta ja rintarangasta lähtee hermoja aina tänne sormiin asti, ja kun me neulotaan tai mitä me tehdäänkään käsillä paljon, niin olisi hyvä, että ne viestit kulkee sinne mahdollisimman terävästi. Niin tämä, että me avataan ensin tämä koko kanava täältä aina tonne sormiin asti, auttaa jo paljon. Mutta me ollaan täällä sellaisessa ääriasennossa, missä ei niin kuin saisi sattua, vaan on semmoinen hyvä, kiva pieni venytys. Lähdetään täältä avaamaan, niin se tarkoittaa, että me avataan koko viestiyhteyttä aina tänne käsiin asti. Toi on erittäin hyvä harjoite, löytyy myös sieltä videosta viikon päästä, niin voi palata siihen. Hyvä. Seuraavaksi otetaan vähän tämmöinen lennokkaampi. Lähdetään paiskoon lettuja. Eli rysty ja kämmen. Langat lentää. Just noin, hyvä Johanna. Rystyy ja kämmentä vasemmalta. Tällä saa vähän ja lapaluuhunkin liikettä. Tätä voi tehdä vaikka vähän nopeammin, jos haluaa. Voi vaihtaa suuntaa. Se on ihan hyvä. Tulee hyvä lettu. Ei tule paha lettu. Sitten vaihdetaan kättä. Tämä on myös sellainen harjoite, että tätä voi tehdä eri nopeuksilla ihan milloin siltä hyvältä vaan tuntuu. Mä en viittinyt niin, samalla kuva. Tulee täältä hartioista asti se liike ja täältä voit kokeilla vähän, että miten se liikkuu se olkapää sinne. Tulee kohta vielä vahingossa yläviitoli. Joo, sitä me ei haluta. Ei tässä vaiheessa. Kosketus. Jes, hyvä. Sitten ravistellaan vähän käsiä. Jos olet pystyssä, niin hypi vähän, ravistellaan vähän niin, että hartiat nousee. Vähän hengitellä. Aina alas tulossa. Ulos hengitys. Hyvä. Nyt ollaan päästy vauhtiin, niin tehdään vielä isot hartiaympyrät kontrolloidusti, eli päästä hartiat alas, ota pää oikein pitkäksi, näin, että tuntuu, että joku pieni apina vetäisi tuolta koukusta täällä titityön kattojen väliä, jossa on nimittäin apinoita, niin ne auttaa. Mm-hmm. Lähdetään ensin työntää hartioita alas ja eteen, sitten nostetaan ne ylös, taakse ja alas, ja sitten taas eteen. Ylös ja eteen, taakse ja ylös, taakse ja alas. Tehdään vielä yksi iso ympyrä. Tämäkin on sellainen liike, että vauhti korjaa virheet, eli tee oikein rauhassa aluksi ja sitten lisää vauhtia. Viimeinen kierros tähän suuntaan. Noin, tuntuu yllättävän raskaalta itselläkin, kun on tänään tullut vähän tuolla Zoomissa istuttua. Joku muukin on saattanut istua Zoomissa. Joo, tänään, joku tai kanssa kyseli, että käykö nämä, jos tekee askarteluhommia, ihan mitä tahansa käsityöitä tai mitä tahansa nyt teetkin, näpertelet, joo, niin hyvä. Käy. Ravistellaan vähän. Niin, nämä on silleen niin kuin ihmisille tarkoitettuja liikkeitä. Että kaikki, missä sä oot staattisesti pitkään paikallasi, niin sanoisin, että 30-40 minuuttia on jo tarpeeksi istumista tai jos sä oot paikallasi. Sen jälkeen lähden liikkeelle, tee vähän jotain. Mikään näistä liikkeistä tai mikään maailmassa ei kumoa sitä, jos sä istut tosi paljon. Jotenka pidä huoli siitä, että välillä pidät taukoja istumisesta nouse. Tee jotain liikettä, mikä on sulle hyvä. Vaikka jotain näitä juttuja tai jotain, mitä viikon päästä esitellään siellä videosarjassa. Otetaan vielä loppuun. Laitetaan kädet tähän niin kuin dinosauruksella. Lähdetään tästä pyörittää ihan vaan kädet mahdollisimman auki. Sormet mahdollisimman pitkällä niin, että ranteet oikein rutisee. Ihana. Vaihdetaan suuntaa. Nämä on kaikki tämmöiset, missä tehdään rauhallisesti mahdollisimman isoa liikettä niin, että sun liikelaajuus
tämänhetkinen liikelaajuus on se raja, niin nämä on yllättävän raskaita nämä niin kuin pienetkin liikkeet. Mutta näissä piilee semmoinen taika, että sä opetat koko ajan sun keholle parempaa kontrollia ja hallintaa. Ja tällainen mobilisoiva liike, mitä tässä nyt Johannan kanssa tehdään, niin tämä opettaa sun kehoa, kun taas venyttely, niin se ei välttämättä ole paras juttu. Se ei tutkitusti niin kuin pidennä näitä lihaksia tai sun liikkuvuutta, se hetkellisesti auttaa, mutta se, että sä opetat sun keholle kontrolloimaan sitä liikettä rauhallisesti ja sitten lisäämään vauhtia ja sitten ehkä tekemään painoharjoitteita tai muita, niin se on itse asiassa se hyvä pohja. Jotenka kokeile ihan rauhassa tehdä näitä liikkeitä, aloita rauhassa, tee niin isosti kuin pystyt. Kipu on signaali, jota me ei haluta, jotenka jos tuntuu semmoinen pistävä kipu, niin tai vähän pienempi liike, ja jos jokainen liike tuntuu kipeältä, niin hae itsellesi vaikka joku ammattilainen, joka auttaa sua pääsemään eteenpäin. Tässä oli meikäläisen taukojumppa. Mä kiitän tosi paljon. Nähdään Titityn YouTubessa ja maailmalla. Kiitos. Hyviä käsityömessuja. Yksi yli ja kaksi ali. Miten se meni? Yksi oikein, yksi nuri ja kaksi oikein ja kaksi nuri ja vaikka mitenkin. Kyllä, muistan neulontakuri. Kyllä. Kiitos. Kiitos Ossille. Pistetään tää takaisin tähän. Vieläkö me ollaan ruudussa? Ai että oli rankka jumppa. Oho, meikäläinenkin ihan tuossa tuli hiki kun... Mä oon varoitettu etukäteen, että mä joudun kuntoilemaan. Ei niin. Sä et olisi muuten pian jäänyt välille, jos mä olisin sanonut, että... Ei kato, kun mä tein sellaisen virheen, että mä vedin kotona jumpan ennen kuin mä tulin. Aivan, niin. Niin, tää olisi pitänyt tehdä toisinpäin. Sun olisi pitänyt kuvata ja mä en ole todellakaan jumpannut, kun me ollaan säädetty täällä noita messujuttuja sattuneesta syystä ihan hulluna. Mutta joo, kiitämme Ossia. Ossi juttuja, jos haluatte seuraalla, niin käykää katsoa Ossin sivulta ossivalpio.com. Sen verran ehkä voin tässä pikaisesti huikata, niin käykää tsekkailemaan, mitä siellä on kylläpä tuntuu luvassa. Omituiselta tuon jälkeen. Mun sormissa on ihan liikaa tuntoa. Mä piin katoa tälleen, kun on tuota kameraa, niin mulla on ihan nyt jumissa toi harti. No ei se mun sormet niin. Paljon hyvin nyt sinne olossa. Yleensä mukavan turrat. Kyllä, kyllä. Mahtavaa. Moikka! Heippa! Mun pitää mennä laittamaan toi ovi nyt ton Ossin perässä kiinni. Me ollaan tällaisessa vanhassa talossa tässä Toivolan vanhalla pihalla, niin eihän nämä lukot täällä toimii. Ja sitten joku näkee, että täällä on valot. Haa, tuolla on lankakauppa. Tuolta saa lankaa. Niin tänne tulee ihmisiä. Pieni hetki. Johanna voi katsoa vaikka kommentteja tai kertoa. Katsotaan, mitä siellä on tullut. Täällä kysytään, että puutuuko teillä koskaan sormet neuloissa. No siis yleensä ei. Mulla on tosi vähän, siis hartiat jumiutuu, mutta sormet ei kyllä puudu. Mutta siis se on aika paljon siitäkin kiinni, mitkä puikot on. Että on joskus neulonut sukkia hirveällä kiireellä semmoisessa sukkaneulekisassa. Jollain 2 vai 2.25 puikoilla jonkun tyyliin 8 vai 10 tuntia putkeen. Niin silloin puutu kyllä sormet. Mm. Ja ne oli puuduksissa seuraavat 3 päivää. Aika hauska. Se ei tuntunut ihan terveelliseltä silloin. Voi hyvänen aika. Joo, mulla kyllä puutuu. Mulla on siis tosi kireet tästä nämä olka ja varmaan onko nämä rintalihakset sitten, mitä ihmisellä tässä on. Niin, kyllä todellakin puutuilee hyvinkin paljon. Mutta täytyy ottaa koppia tästä. Tämä on ollut hyvin itsekäs tämä neulojan hyvinvointi, koska... Tähän asti tämä on ollut tämmöinen tiedostamaton pahoinvointimeininki tässä aika pitkälle, niin sitten kun ottaa tälleen ääneen ja julkisesti tällaisen pienen haasteen itsellekin, niin ehkä tulisi tehtyä myöskin jotain. Ja kiva, jos saa muitakin tähän messiin. Siis mä tiedän tosi monia neuloja, jotka voi todella hyvin. Tämä ei siis tarkoita todellakaan, että neuloja pääsääntöisesti voisi huonosti, vaan... Kyse on vaan kehohuollosta. Niin, kyllä. Ja sitten kun tämä on tällaista istumista kuitenkin hyvin pitkälti, ja Ossikin siinä videolla kysyy, että kuinka paljon sä pidät taukoja, niin jos on hirveän hyvä, sarja ja hyvää syötävää, niin aika vähän. Niin ehkä näihin asioihin voi olla ihan järkevä kiinnittää enempikin huomiota. Mutta hei, joku kyseli, että mitä te neulotte siellä, niin pitäisikö meidän nyt mennä tähän meidän neulomisaiheeseen? Joo. Ihmiset varmaan haluaa tietää, mitä me täällä touhutaan. Tämä neulot tämän puikon loppuun, että mä voin niin, esitellä aivan. Tämän. No mä voin esitellä tämän. Mulla on tässä nyt tämmöinen aivoton kohta menossa tällaisessa kirjoneuleessa. Tämä on nimeltään Pohjolan neito. Ton Jenna Koon, eli
löytyy tuolta Instasta Ihti Riekkonits nimellä. Tämmönen kaunis kirjoneule. Ja tää on meidän omaa tukuvuulia, tukuvuul DK:ta, paksumpaa versio, jota tulee sitten vähän tuossa myöhemmin. Mulla on täällä neuletakki tulossa, uusi ohje. Oo, tää on kyllä ihana. Näytäpäs tota. Katsotaan tuonne vähän lähemmäs. Siinä on kaarokkeestolla ei pitsiä ja sit muuten se on silleen, että neuletta. Neuletakki pitäisi tosiaan nappeja ruveta valitsemaan. Ja toi oli nyt sitä tukuvuul hakamaa. Joo, ja sit mulla on siinä Iton sen sai mohair silkki. Kyllä. Ja tänäänhän oli siis kässämessu live juuri tuolta Hakamaan lammastilalta, mistä osa meidänkin lankojen villoista tulee. Mä olen nähnyt nämä lampaat. Niin, ne on ihania kyllä. Siellä on siirit ja muut ihanat lampakset. Ne on kyllä niin jotenkin. Kerran koitin heitä käyttää myös kuvausrekvisiittana, mutta he ei ollut siitä ihan innostuneita. Niin, joo. Mä muistan, kun siellä on, muistaakseni siellä on sellaisiakin lampaat, jotka täällä Toivolan vanhalla pihalla on joskus käynyt, niin ne on siis sellaisia, että ne tulee syliin. Ne on niin jotenkin ihania ja mahtavia lampaita. Joo, Maija varoitteli sillä kuvauskeikalla vaan sitä, että sieltä saattaa semmoinen pässi tulla syliin, että sit vaan juostaan. niin, se olisi voinut olla sitten. Kyllä, hei, mä katson vähän kommentteja, nyt mä tuun tähän teitä näpelöimään, en ole yhtään ehtinyt tuota niin. Katsoa. Teitä on siellä nyt niin hurjasti. Joku neuloo makuasennossa. Tiedän monia, jotka neuloo makuasennossa ja se on kuulemma. Mä en pysty, mutta kyllä mäkin ymmärrän sen, että jos käsissä on vamma ja sit se on se ainoa vaihtoehto, niin mut siihenkin kummasti tottuu. Lihakset, niin, kyllä. Siihen asentoon. Katilla on siellä kanssa vähän kädet kipeänä tsemppiä. Voin kuvitella, jos on innokas neuloja, että saattaa sattua. Jumpat on tehnyt hyvää. Siis te olette olleet ahkeria siellä. Ei ole todellista. Vähän siisti. Kiva. Joskus mä oon käynyt monesti neuleretriiteissä, niin oli retriitissä oli hieroja mukana, jolta sai varata aikoja ja kävin hierottavana. Ja sitten hän sanoo aina kaikille sen hieronnan päätteeksi, että muistat sit, kun istut siellä koko illan neulomassa, että aina välillä sit pyörittelet hartioita. Ai saa. Oi. Joo. Anteeksi. No sitten hän oli työpäivässä siellä hoitanut loppuun ja lähtiessä tuli siihen salin ovelle sit vielä moikkaamaan meitä. Niin se oli niin hauska, semmoinen sanaton sopimus sillä hetkellä, kun me nähtiin, että hän on hieroja siellä ovella ja kaikki muisti yhtäkkiä, että ai niin. Hieroja. Pitäisikö meidänkin pistää semmoinen hierojan kuva aina johonkin, niin kuin pelote. Joku siskonpedissä oli joskus yllätyskyykky. Niin juuri näin, yllätysfyssari. Joku kysyi äsken, että miten sä neulot pyöräpuikoilla sitä hihaa, kun sä neulot. Niin näytäpä sitä, mitä sä siis mulla on tässä puhuvaa. Magic loop-tekniikka, eli näitä käytetään niin kuin ikään kuin sulla olisi tässä tavallaan kaksi puikkoa. Että ne silmukat on jaettu tasan kahtia, ja ne toinen puolikas niistä, puolet silmukoista on aina täällä tämän puikon kaapelilla. Neulotaan se yksi puoli tästä loppuun. Menee hetki, että pääsen tänne puikon päähän. No ei kovin pitkää hetkeä. Ei kauhean aika nopsa neulomaan. Ja tää on paksu yhdistelmä ja paksut puikot. On tässä kaksi lankaa. Mutta siis neulotaan tonne puikon päähän ja sitten venkslataan noita tämän puikon kaapeleita niin, että me saadaan taas sitten noi toiset silmukat tähän puikolle ja nää tästä pois. Eli nyt ollaan puikon päässä. Täältä vapautuu tämä puikko. Ja sitten varovasti vedetään tältä toisesta päästä, kunnes saadaan nuo silmukat siihen puikolle. Ja sitten voidaan vetää tämä toinen puikko täältä pois niin, että päässään näittenkin. Neulot sä sukkapuikoilla enää mitään? En mäkään. Ihan tottumiskysymys. Niin, pyöräpuikot on tulleet korvaamaan niin pitkät suorat puikot kuin sukkapuikotkin hyvin monella. Ja itse asiassa mulla ainakin se liittyy myös tuohon ergonomiaan tosi paljon. Että mä neulon pitkillä tällaisilla 80-senttisillä pyöräpuikoilla myös hatut. Koska 40-senttiset pyöräpuikot... Joo, siis kaikki pipot ne on tapas, niin, kaikki menee. Niin, ne on niin lyhkäiset ne päät, että ne jotenkin niin kuin... Joten kipeytyy siis tämä kämmenen niin kuin hanka täältä näin. Niin tolleen luupaten pystyy tekemään sitten noi pipot, lapaset, vaikka mitkä. Ihan mutta kaiken.
Mutta onneksi tapoja ja vaihtoehtoja on monia, niin sitten toisille taas sukkapuukot on tosi hyvät ja 40-senttiset. Onhan ne silleen kätevät ja näppärät myöskin. Mutta mun mielestä tässä on vielä niinku sukkapuikkoja parempi se, että hän ei jää niinku rantua siihen puikon vaihtumiskohtaan. Niin. Sitä niin sanottua naimaraitaa. Mistähän se tulee? Jos joku tietää, mistä naimaraita tulee, nimitys. Siis se, mikä jää just niinku puikon vaihtokohtaan, semmoinen vähän löysempi silmukkani. Niin, sitä sanotaan naimaraidaksi. Siellä oli hirveästi ihmisillä puikoilla kaikenlaisia paitoja ja aika oli ainakin 2 kalinamalinaa. Vitsi, mua kiinnostaisi. Ootko nähnyt sen Ilonan? Oon nähnyt, se on tosi upean näköinen. Se on ihana paita Ilonalle, jos oot vielä linjoilla, niin kova terkut. Se on ihan huikea se sun mummomaatuska paita. Aika moni on näyttänyt modaavan sen niin, että silmukoi lopuksi ne mummojen kasvot, että ei tarvii sit neuloa niin montaa siihen. 4 värillä tai useammalla. Se olisi kyllä kiva joskus neuloa. Ehdottomasti. Ja mitähän mä äsken tuossa mietin, kun mä siitä ergonomiasta höpöttelin. Niin sitten on hirveän ergonomista ja hirveän hyvä syy aloittaa tosi monia uusia neuleita. Kun neuloa montaa erilaista ja eri paksusta neuletta. On nimittäin, ainakin mulla mä neuloin tätä Johannan. Siinä on jo vähän painoa. Johannan, tää on nimeltään Thistle. Ohjake suomeksi. Hänen julkaisemastaan Onnensäikeitä kirjasta. Tämmönen ihana kirjoneule takki, mutta onhan tää aika jäätävää neulottavaa, kun sitä pitää koko ajan niinku katsoa ja tuijottaa. Ja mulla on ollut pitkään tässä nyt kaularangan kanssa semmoista ongelmaa, että on huimannut ja muuta. Niin sitten kun on pitänyt tuijottaa vielä sitten illat innoissaan tekee kirjoneuletta, niin sitten välillä tosi hyvä vaihtaa pikkasen paksumpiin puikkoihin ja tehdään jotain aivotonta tällaista. Jos kirjoneule kyllä vaatii tosi paljon neuletta. Keskittymistä. Niin, kyllä. No, esimerkiksi siitä mysteeripaidasta puhutaan tänään myöhemmin, mutta että siis kun mä tein sitä, se on siis, siinä on paljon kirjoneuletta, niin koko ajan joutui tuijottaa. Sitten se oli vielä salainen, että sitä piti vaan kotona yksin kökkiä, niin kuin ei voinut kellekään kyllä näyttää. Ja sitten siis se vaati niin paljon, tai siis kirjoneule ylipäänsä. Just, että sitten kun mä yleensä katson telkkaria samalla, kun mä neulon, niin sitten on kirjoneuletta, jos neuloon, niin sitten pitää olla semmoinen sarja, missä riittää, että kuuntelee. Mä rupesin katsomaan uudestaan Kauniita ja rohkeita vuosien tauon jälkeen. Aivan, kyllä. Joo, me katsottiin kans jotain espanjalaista tai ranskalaista sarjaa, ja sitten ei ihan toi kielitaito taipunut siihen, että kirjoneule ja joku muu kuin enkku tai suomi. Ruotsi, no en tiedä, menisikö. Se on vähän ehkä paha. Netflixillä on esimerkiksi, mä katsoin yhden saksalaisen sarjan, ja mä ajattelin ensin, että mulla pitää olla joku aina oikea huipi siinä, että mä voin sitä ruveta katsomaan, mutta se olikin yllättäen dupattu englanniksi. Aivan. No näppärää. Oispas kiva kuulla, mistä kaikkialta ihmiset siellä on linjoilla. Siis siellä on 450 ihmistä. Joo, hirveä määrä. Ihan jäätävä määrä. Mistä on kaukaisimmat neulojat ja sitten mua kiinnostaisi kuulla, että onko siellä semmoisia uusia neulojia, ketkä on aloittaneet neulomisen tässä nyt viimeisen vuoden aikana. Sattuneesta syystä, en tiedä, onko tässä joku kovasti näköinen. Kovasti nettijutut ainakin viljelee sellaista mielikuvaa, että tämä on nyt lähtenyt niinku ihan uuteen nousuun. Näin on kuultu. Niin. Et onko siellä sellaisia neuloja, jotka on nyt innostunut tässä, kun sattuneesti vapaa-aikaa ja kotona lojumista niin sanotusti on ehkä vähän enempi, niin olisi kiva kuulla. Ylöjärveltä on joku ja Inkoosta. Ja me ollaan siis tässä keskellä Suomea, niin ei ole hirveän pitkä matka mihinkään. Kyllä. Kilsan päästä. No niin, Tanja, moi, et ole kaukana. Me ollaan siis, jos joku tuli linjoille, niin täällä Jyväskylässä, Lankakauppa Titityyssä, pidetään tällaista hämmentävää etäneule-iltaa. Meitä on siis täällä 450, mutta täällä on meillä on hirveän rauhallista näköjään. Mä en näe kuin 2. Niin, tää on ehkä meidän suurin neule-ilta ikinä, missä ollaan oltu. Olisiko hyvin mahdollista. Paitsi sitten ehkä noin neulefestarien neule-illat niissä. No, en tiedä kuinka paljon niissäkin on ollut silloin paikan päällä. Ikivanha neuloja, no mahtavaa. Mahtavaa, miten tuntuu, että itsekin rupeaa olemaan jo ikivanha neuloja.
Mä kun postasin Instagramiin mun syntymäpäivänä siitä, että täytin 36 vuotta, niin eiköhän sinne heti joku tullut huutelemaan, että oi, sä oot vielä vauva. Niin. Mä vaan mietin sitä, että no kyllä mä oon esimerkiksi se viimeiset, siis jotain, mitä 12, ootas nyt, ei kun jotain 18 vuotta niin. Neulonut jo olet. Esimerkiksi. Kyllä. Että silleen ikivanha. Että ihan vauva. Aikuinen neulo. Joku on kuule ihan Muuramesta asti tuolla myöskin. Onko tuttu paikka? Katja ja Helsingistä ja Hyvinkäältä ja mistä kaikkialta? Kajaanista ja Anna-Johannan, mitä siellä oli annettu? Menee niin hirveän nopeasti nämä viestit, niin että menee, se on paljon vaikea. Saana Huivi odottelee. Oi, oi, vanha klassikko. Klassikko suorastaan. Just mietin, että näinkö mä sen täällä äsken jossain. Ehkä, en mä muista noiden neuleiden nimiä. Oli siellä joku, joka oli juuri aloittanutkin. Mahtavaa, ne on aina... Aina toivotamme lämpimästi tervetulleeksi. Kyllä, Brysselistä. Oho. Oi, oi, oi. Nyt Brysselin terkkuja. Minä kävin siellä, meinasin sanoa, että vuosi sitten keväällä, mutta ei. Siitä on jo 2 vuotta. Mä puhuin koko syksyn ajan, että tein jotain viime vuonna, kun tarkoitin, että keväällä. Niin. Juuri näin. Korona tässä on sotkenut ihan täysin sisäisen kalenterin. Niin kyllä. Näin on. Letlopia siellä joku oli juuri hakenut. Kyllä. Tammikuussa on opetunut kaupoissa. Joo, kyllä sitä on taas meillekin tullut tänne pikkuhiljaa. Raisiosta. Kuullaanko tänään uudesta Kalista? Kyllä. Me höpistään tässä nyt tällaisia yleismaailmallisia neuleasioita tässä livessä. Ja sitten tuossa Seiskan maissa niin mennään tuonne Tityn Instan puolelle, niin siellä höpistään sitten vielä enempi uudesta alkavasta mysteerikalista. Joo. Myöskin. Siitä löytyy myös tuolta meidän faseesta juttua ja jojaa sitten verkkokaupasta myös. Voitte käydä katselemassa. Mutta siitä tarkemmin infoa sitten. Siitä sitten, joo. Me ajetaan vetää tässä nyt Seiskalta Tityn IG-live ja sitten Tukuvuulin puolella vielä Instassa englanniksi. Katsotaan, mitä siitä tulee päivän päätteeksi. Meillä on tässä tämmöinen live-maraton. Jos joku haluaa meidän seurassa ja jaksaa meidän seurassa viettää, niin ihan tässä on tuli. En tiedä, pitää joku papukaija merkki sitten teille antaa. Jollakin on siellä festareita, kova ikävä. No tämä on vähän niin kuin olisi tällaiset etäfestarit, mutta eihän niitä live-neule-festareita oikein mitenkään voi korvata. Katsotaan, miten tämän kesän kanssa käy. Vielä ei oikein voi sanoa juuta eikä jaata. Just tuli Instagramissa vastaan vanha muisto 2018 Edinburghin festareista. Ai, voi että. Olin kyllä ollut Highlight-illassa vähän tanssimassa ja syömässä. Mervi kyselee, minkä kokoista paitaa mä teen ja oliko malli A-linja. Niin joo, mä teen muistaakseni L-kokoa tai jotain sinne päin. Kolmosta. Joo, ja on vähän A-linjainen. Kyllä. Mä tässä vähän haaveilen, että jos mä modaisin tämän mallin pidemmäksi ja tekisin ehkä jotain pientä kirjoneuletta tuonne helmaankin. Saa nähdä. Kyllä, Niina siellä sanoo, että neulominen on ollut pelastus tänä vuonna. Se on kyllä monelle ollut. On todella. Ollut pelastus. Instaan, onko pakko tutustua? No jos haluaa kuulla höpinöitä lisää, niin joo, mutta eihän sinne mikään pakko ole. Kukin palkkaa ne somet, mitä haluaa seurata. Sen takia mekin kokeillaan, tai yleensä pidetään sekä täällä että sitten Instassa vähän vuorotelle, että kun kaikki ei ole joka paikassa. Ja ei täällä puhelimella nyt niin ihan hirveästi ja koneilla kannata kökkiä elämässä. Että kiva, kun nyt te olette, mutta noin niin kuin muuten. Mä nimittäin tuossa siinä meidän ensimmäisessä neulojan hyvinvointivideossa tuliko noottia? Niitä itse mietin, että mikä niin kuin minut saa voimaan ehkä eniten pahointaa just tämän kaularangan kanssa on ongelmia, niin kyllä se on tuo puhelimella kökkiminen, niin kyllä sitä kannattaa valita, että minkä verran. Mulla on aika jäätävä tuo ruutuaika, ei puhuta siitä nyt. Se on ihan mitään. Kamalaa, kun se puhelin kertoo aina kerran viikossa, että tässä sun niin. Viime viikon saavutukset, niin. Että vähensit ruutuaikaa 20%, että enää 4,5 tuntia päivittäin. Juuri näin, todellakin. Ja sitten on aina hyvä selitys, että niin, mutta kun mä teen töitä. Niin, kyllä. Olen some-ammattilainen. Kyllä, mutta silti.
Niin sen tää onnistunut nukkumaan mennessä katkaiseen sen, että siis kyllähän mulla kestää ennen kuin mä pääsen kännykästä irti sieltä olohuoneesta, että siirryn makkarin puolelle, mutta sit mä teen ristikkoja ennen nukkumaan käymistä, niin ei tuu sitä sinistä valoa. Kyllä. Joo. Tarkemmin mallia. Kysytkö Raija tätä mun vai Johannan? Voidaan näyttää tässä vielä, mitä meillä on puikoilla. Eli tää on, ei ole vielä julkaistu malli. Jenna K. on Pohjolan neito. Tulee varmaan tossa jossain toukokuussa. Vielä keskeneräinen. Niin, ruutujen seurannan voi ottaa pois päältä. Niin muuten poikin. Hyvä Mirella. Ja Johannalla on tossa uusi malli tulossa, joo, mistä tulee sitten tota... Täällä oli takkiohje. Mä saan kohta tosta valmiiksi. Ihan valmis, niin sit se menee testineulontaan. Ja... Tää oli varmaan elosyyskuussa. Joskus joo, loppukesästä itse asiassa. Näin. Hei, mä voisin näyttää ton meidän patsaan, minkä mä oon tänne hankkinut, kun se liittyy vähän aiheeseen. Mä käännän tän kameran toisinpäin. Meillä on nimittäin täällä tämmönen ainoa neulo, ja hän on hieman hurjan näköinen näin äkkiseltään, kun katsoo. Mutta tää tosiaan muutti meille tässä nyt tällä viikolla. Mä sain päähänpiston, kun mulla on taiteilijaystäviä ja tuttavia aika paljon vähän monellakin taiteen alalla. Ja surettaa se tilanne, mikä heillä on tällä hetkellä. Ja meillä on mennyt tää lankakaupassa tosi hyvin, niin sit mä ajattelin, että no hitsiläinen, että mä voisin pyytää Joria tekemään meille jonkun mahtavan patsaan. Kattokaa nyt hänen nimensä Hullu Neuloja. Ja... Onko sä saanut inspiraatiossa Hulluniemestä? En mä tiedä. Kuulemma minusta mieheni sanoi. Mutta tää on mun mielestä niin hyvä tää. Siis mä en mitään ohjeita Jorille. Eihän taiteilija voisi silleen niin kuin ohjailla kauheasti. Niin hän osasi ottaa niin kuin kyllä tämän... vastaan hyvin. Ja elämän lanka ei ole koskaan suora eikä solmuton. Ja näinhän se nyt menee. Jotkut sanoivat, että on tosi pelottavan näköinen, mutta kyllä neulojat on kuulkaa aika älyttömän pelottavia. Me ollaan tänään vaan laitettu itsemme siistiksi niin, tällä hetkessä. Kyllä. Mä jotenkin samaistun häneen kyllä ihan todella paljon, kun lanka loppuu kesken tai mitäs näitä nyt olisi. Tai kun vetäisit väärästä kaapelista tässä Magic. Niin, silmukat tippuu tai... Tai mitä näitä nyt on. Niin kyllä mä luulen, että tää tulee olemaan semmoinen selfie-piste täällä toivottavasti, että tämän kanssa käydään monenlaisia keskusteluja. Tää on meidän myyjille nyt semmoinen ainoa asiakas. Ne käy tässä juttelemassa ja höpöttelemässä, että kun ei muita asiakkaita ole, niin meillä rupeaa olemaan. Kohta pitää tilata semmoinen hullu lankamyyjä patsas seuraavaksi. Käännetään sitä nyt tänne. Sit sun pitää jättää tänne valvontakamerat päälle, että keskustelis ne keskenään sitten. Niin. Öisin. Ois se kiva, kun saisi asiakkaita tänne, niin ei tarvitsisi niitä höpötellä täällä ihan keskenään. Ensi viikolla me itse asiassa otetaankin ajanvarauksella nyt sitten väkeä jo vastaan. Niin. Saadaan vähän palveltua paremmin. Näyttää ihan minulta, kun yritän neuloa kirjoneuletta usealla värillä. No juuri näin, kyllä. Ja sitten joku sanoi, että no onko toi nyt niin kuin, että neulominen tekee tuon näköiseksi, mutta se voi olla, että se muu elämä tekee tuon näköiseksi. Ja neulominen on se, mikä niin kuin helpottaa. Niin, kyllä. Näin on. Ehdottomasti. Kyllä mä oikeasti keväällä, kun silloin tuli ne ekat koronarajoitukset ja kaikki... ahistus ja ressi siitä, niin siis mietin kauheasti sitä, että miten ne ihmiset pärjää, jotka ei neulo, koska tämä auttaa niin paljon. Se on ihan totta, kyllä. Kyllä tässä saa niin kuin päänsä tyhjennettyä vähän toisella tavalla. Niin, ja sitten voi aina valita projektin niin kuin tarpeen mukaan, että haluatko sellaisen, mitä pitää tuijottaa tällain keskittyneesti, vai haluatko sitten sellaisen, että kädet liikkuu, mutta aivot käy ihan tyhjällä. Niin, kyllä. Näin on. Joo. On se ollut ihan mahtavaa nähdä. Meilläkin on tytöt innostunut kans neulomaan, niin kyllähän se nyt äitiä on herkistänyt, kun joululomalla oli silleen, että tuon äiti neulotaan kaikki kolmestaan. Olihan se liikkistä.
Liikkistä oli. Siellä oli joku kysymys. Katsotaan. Kauppa on jo tällä hetkellä kiinni. Ja tota, verkkokaupan noutoja voi kyllä hakea, mutta ensi viikolla avataan sitten ajanvarauksella. Verkkokaupasta löytyy tietoja sinne. Me ollaan siis Jyväskylässä täällä Lankakauppa Titityyssä Toivolan vanhalla pihalla. Pidetään neuleiltaa nyt teidän lähes 500 neulojan kanssa. Lisää vaati. Ihan mahdotonta. Aika hauskaa. Oletteko te katselleet noita muita livejä? Nythän tässä on viikonlopun aikana aika paljon suomalaisesta villasta ja muutenkin neuleaiheisia juttuja. Huomenna on Islannista live. Se on mielenkiintoinen. Mä en muista monen aikaan se olikaan. Piti katsoa se ohjelma, että mä voisin sanoa. Niin se pitää ehdottomasti katsoa. Ja muuta. Niin nyt on kyllä neulojille täällä kässämessuilla ihan herkkuja. Sitä oli mun mielestä, mä vilkasin sen Hesarin tiedotteen, niin siinä oli taidettu mainitakin ihan, että nyt on niinku kaksi teemaa, että tää parsiminen ja paikkaaminen ja sitten neulominen. Kyllä. Se on mahtavaa. Kello 12 kuulemma on tämä Islanti-live. Täytyy katsoa. Onneksi nämä jää kaikki livet myöskin talteen tonne verkkosivuille ja faseen, jollei jotain ihmeellisyyksiä tulee, mutta... Niin se on kans hyvä. Mitäs sä, Johanna, ylipäätään noin niinku tykkäät neuloa elämässäsi? Paitoja ja takkeja. Niin. Siis kyllä mä niinku teen silloin tällöin sukkia ja pipoja ja tämmösiä, mutta mun mielestä niissä on se vika, että ne tulee valmiiksi liian nopeasti. Meinaako? Joo. Siis se on tosi hassua, kun mä oon toisaalta tosi sellainen, että sit kun mä oon luonut silmukat ja neulonut 3 kerrosta, niin mä oon sillä, että miksei tää ole jo valmis. Et mä en oo niinku prosessineuloja, vaan sen lopputuotteen perässä. Mut sit mua jotenkin häiritsee pipoissa ja sukissa ja muissa asusteissa se, että no tässäks tää nyt niinku oli jo, että mitäs sit? Prosessi ohi. Niipä. Mä tykkäisin neuloa sukkia, mutta jotenkin sukkien neulominen... Kestää mulla ihan hirveän kauan. Oletko ihan varma, että tykkäisit neulaa sukkia, kun sä oot multakin niitä ostanut joskus? Siis, niin mä tykkäisin, jos mä vaan viittisin ne. Joo, mä oon ostanut niitä sulta ja Sannalta ja Anopille aina niin menee semmoinen 20 paria parsittavaksi. Ja... Et en mä silleen, niin kuin, mä en oo kova sukan neuloa, mutta mä tykkäisin neuloa. Jos mä neuloisin, niin mä tykkäisin. Kyllä mäkin tykkään neuloa ehkä eniten. Paitoja. Sitten on välillä semmoisia huivikausia, että tykkää neuloa kovasti huiveja. Mutta joo, nykyään ehkä enempi paitoja. Paitoja neulotaan täällä päin enempi. Onko sulla joku lempimateriaali, mistä tykkäät eniten? Ihan yleisesti vaan villa. Mä oon käynyt tosi sellaisen. Mun mielestä on tosi tyypillinen niin kuin kulku neulojen elämässä, että ensin on tutustuttu neulomiseen niin kuin markettilankojen kanssa. Sitten on löydetty se vauvanpepun pehmoinen merino, supervas käsitelty, ja se on niin kuin parasta maailmassa. Ja sit siitä kun mennään eteenpäin, niin oikeastaan se villan käsittely ei ole enää yhtään kiva juttu. Ja sitten haluaa vaan semmosia, mä sanon rouheita, mutta ei se tarkoita niin kuin sellaista tikkusta. Niin. Rouheilankakin voi olla pehmeitä, mutta että nykyään kaikista eniten tykkää just vaan semmoisesta käsittelemättömästä villasta, joka tuoksuu kyllä vielä vähän lampaalle. Kyllä, tämä ehtä suomalainen villa, niin onhan tää nyt vaan parasta. Joo, siis mä tykkään suomalainen villa aivan ihanaa, mutta sitten ylipäätäänkin siis niinku aina, mä esimerkiksi äsken neuloin paidan valmiiksi, missä mulla oli semmoinen sekoitus, se oli kasvivärjättyä lankaa, missä oli sekoituksena PFL, eli Blue Faced Leicester -lammasta, jolla on sininen nenä. Kyllä. Sitä oli siinä 75%, ja sitten oli Mashamia, joka on toinen brittirotu, joka on sitten semmoinen tosi niin kuin pitkäkuitunen. Niin musta on ihan hirveän ihanaa kaikkia tommosia eri villalaatuja niin kuin just fiilistellä, että miten ne tuntuu kaikki niin omanlaisiltaan. Kyllä. Siellä hämmästellään tämä meidän neulomisnopeutta. No, tässä on harjaannuttu vauhdikkaaksi. Kyllä se 20 vuotta neuloa putkien, niin. Kyllä siinä nopeutuu. Kyllä. Mä oon ollut ehkä semmoinen nuori teini, 10 ehkä, kun mä oon ruvennut neuloa, eli nyt kun mä oon ihan hirveän paljon, niin
niin tota, on se on yllättävän vaikea aina laskea. Kauheeta sanoa, että no mä oon ehkä 35 vuotta neullut aika omalla paikka. Ja mäkin oon kohta 20 vuotta neullut. Mutta silloin... Niin siis jos mä oon 36, on nyt enemmän kuin 20, 22 vuotta. Niin tää matematiikka on tällaiselle entiselle tilastotieteelle ihan hirveä. Pitäisikö laittaa Exceliin, että... Mä syytän tätä vapaamatkustajaa. Se on tuhonnut mun niinku raskaushormonit. Niin, kyllä mä muistelen kanssa itsekin, että se sattuisi mulla on heittää. Mä oon oikein naurannut sille. Siis mulla on ihan edelleen ihan toimiva päässälaskukyky, mutta kun siinä on se ongelma, että mä käytän pääni sisällä ihan eri numeroita kuin mitä mä oon sanonut ääneen, että millä mä aion laskea, okay. Niin yllättäen tulee ihan eri tulos. Tuohon mäkin voi aina vedot. Mulla ei ehkä ole päässäkään niitä numeroita aina kaikkia. Mitäs kysymyksiä siellä oli? Tai kommentteja. Oliko kainuuharmas pehmeintä suomalaista villaa? No joo, se on toki, se on pitkä kuitusinta. Ja pehmeys on semmoinen asia, mistä mä aina sanoin, että se on vähän kullekin, se on semmoinen ihokysymys. Mutta kyllä se kainuuharmas, tässä meillä on tätä, on se pehmosta. tätä tukuvuulharmasta, joka on nytten tulee tuolta Noittaan tilalta, niin tää on ihan 100% kainuuharmasta, niin kyllä tää on tää pehmeintä, mutta kyllä Suomen lampaankin villa voi olla ihan tosi pehmeitä. Ja myös sekin riippuu siis tosi paljon siitä, että minkälaista lankaa siitä on kehrätty. Että kun tää on siis... Ai niin, mutta tääkin on kainuuharmasta. Se on kainuuharmas rykjaa toi. Joo, mutta meinasin vaan sanoa siitä, että kun tää on yksisäikeistä, niin tää on niin. Ihan eri tavalla ilmavaste. Kyllä, se riippuu kehrutavasta ja myös pesu on tosi olennainen asia, että mitä siinä pestessä tapahtuu, että onko se... pehmeätä. Tukuvuolista joku kysyi, että onko se pehmeätä. Se on minun iholle ihan tarpeeksi pehmeätä. Ei ole ihan sellaista nyt niin kuin merinon pehmeitä, mutta tämä nyt just mitä mulla on tässä puikoilla, tämä paksumpi DK, niin tämä on kehrätty... Se DK on tosi pehmeätä. Niin, tämä on kehrätty pikkasen löysempi kierteisellä. Tuo meidän fingering on aika semmoista napakkaa, niin se ehkä niin kuin voi sen kierteisyydenkin takia olla pikkasen semmoinen karheempi, mutta se pehmenee tosi tosi paljon pesussa ja pitäessä myöskin. Siitä tulee semmoinen kiva. Ja sitten siis sen lammas niinku rodun ja sen kehräystavan lisäksi siihen vaikuttaa se lampaan ikäkin. Että sitten on esimerkiksi suomalainen karitsavilla, joka on aivan hullun pehmeetä. No joo, no karitsavilla nyt onkin niinku ihan hullun pehmeetä. Joo, siellä muut kiitos. Kiitos, Mirella linkkailee. Joku on oppinut neulomaan ennen kuin lukemaan. Erittäin hyvä näinkin. Muutkin on neulonut puoli vuosisataa. Hienoa. Ja juu, kyllä on postin kotiin kuljetusta ja aivan mahtavia, kyllä. Kainuuharmas, tukuvuulharmas oli tämä, mitä vilautin tässä näin. Joo, ja mulla on puikoilla tätä hakamaa fingeringiä, joka on kainuuharmas rygiaa. Kyllä. Ja sukkalangasta kysyttiin, että sopiiko lapasten neulomiseen. Kyllä, sukkalangoista voi tehdä myöskin lapasia. Sukkalangoista voi tehdä periaatteessa ihan mitä vaan. Jep. Toimivat kyllä monenlaiseen. Mutta mä luulen, että pitäisikö meidän tässä välissä nyt ruveta pitämään pieni tauko. Koska meillä on live numero 2. Tosiaan jatketaan tuolla neulomista Instagramin puolella ja kerrotaan alkavasta mysteerikalista, eli yhteisneulonnasta. Eikö me esitellä sitä ja Ylvästä esitellään. Tänään on tullut uusi ohje ja muuta. Suoritan mutta ne vaatteen vaihdon tässä kyllä, välissä. Kyllä, täällä ruvetaan tekemään kaikenlaisia pieniä taukojumppaa. Siis minähän täällä hukkuu. Tulemme aivan uusina ihmisinä kyllä, paikalle. Kyllä, mä pidän tässä semmoisen vartin jumpan ja muuta tällaista, mutta ihanaa, kun olitte meidän seurana ja teitä oli noin hurjan paljon. Mahtakaa siirtyä Instagramiin seuraavaksi. Mahtakaa siirtyä Instagramiin. Ottakaa pieni tauko, selkeästi tekee minullekin hyvää ja nähdään siellä tai sitten jatkakaa niin täällä messutouhuja. Kiitos seurasta. Mukavaa viikonloppua. Moikka. Moikka.